Mitä sä täällä yksin istut? Et muuten ikinä arvaa, millaista ohjelmaa oli Lauran polttareissa. Mitä ostaa mulle? Mistä hyvästä? Siitä hyvästä, että mä oon back in business. Ihan totta. Mitä se Jölendorf sanoi? No se otti ensimmäiseksi puheeksi mun poliisikuulustelut. Voi ei. No niin mäkin ajattelin. Mutta se yhtäkkiä taputti mun alalle ja sanoi, että mä oon toiminut just niin kuin kunnianhimoisen sijoittajan pitääkin toimia. Älä narraa. Se sanoi, että hänen mielestään niin meidän ammattilaisten tehtävänä ei ole vahtia moraalia, vaan tehdä maksimaalista voittoa. No mitä, sait sä sit töitä? No se on vielä vähän auki, mutta hyvältä näyttää. Onneksi olkoon. Ja kiitos ruususta. Seppo, oota! Turha selitellä senkin horot. Mikä ihme horotti? Kyllä minä näin omin silmin, kun yritit kopeloida sitä stripparia. Pikkasen pyllylle taputti. Joo, ja kaikkien naapureiden nähden. Kyllä taitaa hävetä silmät päästä. Mitäs pistät nokkas tyttöjen bileisiin ilman lupaa? Mitä ihmettä täällä oikein tapahtuu? Korttelinämmät on kaikki tulleet hulluiksi. Petri ja Jenni! Mitä sä kiljut? Voi kauheeta, mä pelästyn, että se Petri on taas kadonnut. Onks polttarit loppu? Joo, siis se oli ihan käsittämätöntä. Tää Riitta oli hommannut sinne miestripparin. Missä se Petri on? En mä tiedä. No tossa sohvalla se vielä vähän aikaa sitten nökötti. Petri! Sulla piti katsoa sen perään. No eikä se nyt mikään vanki oo. Jos on mennyt vaikka pihalle neppaamaan. Sä et siis suostu tajumaan, että se on lapsi. Se on voinut jäädä auton alle, se on voinut eksyä. Jos se selvisi itsekseen jostain Landelta stadiin, niin mitä sille täällä nyt voisi tapahtua? Petri ei ole tottunut isoihin kaupunkeihin. No paljon vaarallisempaa Landella on. Siellä on väilyttömästi esimerkiksi karhuja ja käärmeitä. Toni! Tuossa. Teillä avio on niin sen kuin kukoistaa. No joo. No mites? Kyllä. Siellä koko korttelinämmät juoksee miestripparin perässä pitkin katuja. Mitä sä tarkoitat? No niillä on se Laura Kivirannan polttarijuhlat. Siinä se sun Hannaskin juoksee tukkaputkella silmät kiimasta kiinni. No älä nyt hulluja puhu, hyvä mies. No kun omin silmin näin, kun vahingossa me jouduin sinne barbaariluolaan. Seppo, hei. Mitä siellä oikeasti tapahtuu? Naiset hihku innosta hikisinä, kun yksi hippiäinen heitteli vaatteita päältään. Että tämmöisiä kärmeitä me povellamme elätetään. Hei Seppo, älä oo milläskään. Ne stripparit, nehän on homoja kaikki. Ai mistä sä sen tiedät? No telkkarista on kattelu. Nehän liikkuukin kuin jotkut puppelipojat. Kuule, Ismo ihan oikeassa. Meidän vaimot on vaan pitäneet sitä ihan vaan pilkkana. Joo, ilman muuta naiset tykkää enemmän just tollasista lihavista vanhoista äijistä. Mitä sä tuolla tarkoitat? Ei kun itse asiassa tehän voisitte hyötyä tästä. Häh? Joo, kato. Hommaatte vähän relettä ja perustatte oman ryhmän. Ja ihan se on toi sun poikas. Ei kun joo, ihan varmasti naiset maksaisi siitä, että ette ota vaatteita pois päältä. Helmee. En miettikää. Nyt sä et roistu pääse mihinkään karkuun. No mitä sä oikein teet? Päästä nyt jo irti. No tää on se lompakkovaras, et sä muista. Ei oo sama kaveri, ei todellakaan. Ei vai? Ei. Mä voin todistaa kassettina. En tiedä, mikä minuun sitten meni, kun se siinä sitä pyllyä sillä visiin pyöritteli. Et vai? No en voinut tietää, että Seppo just sillä kohtaa törmää paikalle. Näitkö isä ilmettä? Pakkoiko sinun joka paikkaan nokkansa pistää? Niin, että se olikin oikeastaan isän vika. Toinen vähän yrittää pitää hauskaa. Niin, mutta eikö sä ymmärrä, miltä isästä tuntuu? Onko se maailmanloppu, jos toista vähän pyllylle taputtaa? Kuvitteles tilannetta toisinpäin. Ai, että Seppo nahkasistangoissa. Ei, vaan taputtelemassa nuorta alastonta naista. Kui kauheet. Haluatteko kunnon naurata? Ei tässä nyt hirveästi naurata. Toimitusjohtaja Seppo Taalasmaa. Mitä tää on olevina? Luepa vähän tarkemmin. Se
Suppo Taalasmaa toimitus. Suppo meinasi, että meidän firma tarvii käyntikortit. Matujalle sattuu pikku fima. Suppa Taalasmaa. Tässä on kai pakko laittaa peräpuikko bisnekseen. Ootako on painettu nyt 5000 kappaletta? 5000. Ei muuten tullut ihan halva. Suppo. Jaa, olen minäkin elämässäni yhtä ja toista tehnyt, mutta ensimmäisen kerran elämässäni minä juoksin kuolialastoman miehen perässä pitkin Helsinkiä. Niin, no ensimmäinen kerta se kai mullekin oli. Voi kuule, sinun pitäisi mennä useimmin naimisiin, kun tämä näin hauskaa on. Jos mä nyt menisin naimisiin tän kerran ensin ja... Älä nyt murjota. Polttarissa täytyy aina tapahtua jotain. Mitä saa sitten hävetä? Minkä takia sen Markuksenkin piti siihen nyt tupsahtaa? No, älä nyt murehdi. Kyllä te vielä naimisiin pääsette. Niin. Siis sun olisi pitänyt olla näkemässä. Ai, olis vai? No se strippari saa koko porukka ihan hepuliin. Niin, mä oon kuullut, että Hepulissa siellä on oltu. Kerrois mä sulle, mitä Taalasmaa Ulla teki. No, ja Seppo jotain mainitsi. Muun muassa sinusta. No eihän mä nyt mitään, mutta siis Ulla tarasi ihan oikeesti sitä kundia takapuolesta. No sit mä ymmärrän. No mitä? Miksi Seppo oli niin raivona? Se strippari oli kyllä aika uskomaton. Jaa, missä mielessä? No siis, että on nyt kanttia riisuu tuossa sen naislauma edessä. Ja sun mielestä se on joku uroteko. Eikö se ole lähinnä noloa? No se kroppa oli kyllä tosi uskomaton. Jaa, hauska kuulla, että viihdyit. Ei älä nyt, se nyt oli sellaista hauskanpitoa. Joo, mutta kroppa oli fantastinen. No niin oli, eikä se ole mikään synti. Hei, toi nyt on ihan turha, ei sulla ole mitään syytä olla mustasukkainen. Eikö? Oot sä tyytyväinen muuhun? No joo, totta kai mä oon. Olet vai et? Miten se nyt oikein on? Jukka rakas, toi on ihan turha, ei kukaan ole ikuisesti parikymppinen. Hei, Kalle! Oi, kato, missä kaupungissa? Ota kiinni. Ota. Sori. Oi. Mitä sä teet? Mitä te oikein luulet, että tekee tänne? Miksi te tässä hävetä? Älä Petri välitä, nyt mennään kotiin. Hei, mitä sä nyt siinä sekoilet? Mehän vaan leikittiin. Nää on mun kavereita. Kavereita, joo Petri, nyt mennään kotiin. Entäs karkit? Sä saat pitää. Tos noin. Voittaja saa pitää. Mennään. No, mitä? Joko sä oot kuullut tästä miestripparista? Joo, Ismo kertoo. Ai. No, mitäs sä ajattelet sellaisesta? No pitäisikö siitä nyt jotain ajatella? No mun mielestä se on kyllä vähän outoa. Onko sulla joku kriisi menossa vai? Sä et tunne ittees riittäväksi, vai? Häh? Hei, mistä sä muuten sait päässä, että Hannalla olisi mahdollisesti ollut suhde nimenomaan nuorempaan miehen? Tiedätkö siitä jotain? En, kunhan heitin vaan. Tai mä ajattelin, että no totta kai nuorempaa. Miten niin totta kai? No tuskin se nyt olisi vanhempaakaan mennyt pokaamaan. Miksei? Mä ymmärrän, että susta on kiva ajatella noin. Hei, moni nainen tykkää kypsemmistä miehistä. Toi on vanhan miehen puhetta. No, Mitä no? joko se on kiivain kiima laskenut? Siivos suus, kun mulle puhut. Siivos sinä tapas. Koko kortteri nauraa sulle ja mulle. No sä voit nyt korjata tilanteen jakamalla näitä sun hienoja käyntikorttejas. Toimitusjohtaja Suppo Taalasmaa. No siinä nyt on pikkuinen painovirhe, kun se No mihin sä luulit näitä tarvittavan? Nykyaikainen liiketoiminta vaatii, että... Silkkaa turhamaisuuttas. Kari kyllä kertoi, mitä se maksoi. No, onhan se tietysti kiva, että löytää tämmöisen uuden ja tärkeän rahareijan. No kyllä siitä laskusta varmaan voidaan Kun nyt neuvotella. olet olevinas noin suurta toimitusjohtajaa, niin hankippa ne rahat takaisin. Moi. Saako olla kermaa, sokeria, viineri, pikku konjakki? Ei kiitos.
Entäs pieni yksityinen housu pois esitys? Mä en kelpaa kellekään. Ai et vai? Ootko muuten nähnyt Lauraa? Viimeksi stripparin kimpussa. Niin se muuten sit hävisi. Mä voin paljastaa. Se häpee kotonaan. Ei oo totta. Varsinkin sitä, että sä satuit paikalle. No hyvä, että satuin. Varsinkin se strippariraapin kannalta. Laura on olotta. Mä en tiennytkään, että sillä edes on tollasia perusinhimillisiä tunteita. No totta kai on. Älä nyt oo ilkeä. Kovin ilkeä ihminen ei suostu siihen kaikkea, mihin mä on paremminkin hölmö. Et oo. Sä oot kiltti. No sovitaan, että kiltti hölmö. Laura vaan suojelee itseään. Miltä? Onks mä joku iso paasusi? Et. Sun täytyy vaan kertoa se Lauralle. Kyllä se sen tietää itse.